Hukkunut varjo. Kadotin maaningalla varjoni jonnekin pimeään. Oli kauan omani, mut lähti lätkimään. Kyllästyikö huusiin ajatuksiin, joita en hyväksy itsekään. Jostainhan ne on lähtöisin, kun varjo jäi pimeään. Valossa olin yksin, eikä kukaan seurannut. Minäkö varjoani hätistin, en totta vie sitä hukannut. Sillä kun pilvi lähenee ja luo tunteitaan, mut silloin toisten varjot pitenee ja ne elää piruuttaan. Huomasi minut kaveri, jonka tunsin ennestään. Hän oli hyvän tapainen. Ja oma varjo lähellään. Minä, joka sen hukutin, kerroin hänelle tilanteen. Sitä hänkin ihmetellen antoi omansa suojakseen. Tilanne oli maaningolla, jolloin kompaston kantoon ja löi pääni kiveen. Tästä tämänlainen runoni.